Joo, huomenta kaikille mun puolesta. Nimi on Ville Tenhonen, mä tuun Helsingin yliopiston tietotekniikkakeskuksesta ja ATT:ssä on palvelutyöryhmän puheenjohtaja. Tämä mun esitys käsittelee avoimen tieteen palveluita tälleen toisaalta vähän teoreettisemmalla otteella ja toisaalta taas sit vähän käytännöllisemmällä jutulla, että mitä meillä niin kuin on. Mutta tehdään semmoinen käsien heilutteluharjoitus tähän heti aamutuimaan, että kuinka moni teistä ajattelee, että on palveluiden, ensisijaisesti palveluiden kuluttaja, kuten esimerkiksi tutkija tai vastaava, ja kuinka moni sitten on palveluiden tuottaja, kuten minä esimerkiksi IT-ihminen, IT-palvelujen tekijä. Okei, kuinka moni ajattelee olevansa tai kokee olevansa, identifioi itsensä tutkijaksi tai palveluiden kuluttajaksi? Okei, mitä mä nyt sanoisin, kolmasosa, neljäsosa. Moniko ajattelee olevansa palveluiden tuottajan roolissa? Okei, se loppuporukka suunnilleen, eli 3/4 tai sinne päin, suurempi osa. Okei, se on hyvä tietää miten orientoidutaan ja katsotaan, ettei mä sorru mihinkään turhan byrokraattiseen palveluntuottajan jargoniin, mikä tietysti on helppoa. Agendalla lähinnä, että mihin palveluita tarvitaan, miksi tämmöinen palvelukonstruktio ylipäätänsä on niin kuin olemassa ja näin poispäin. Vähän herätellään sitä kysymystä, että miten asioita tehdään, mitä palveluita on olemassa ja mitä sitten on vähän niin kuin tulossa. Tämä palveluiden tarvekysymys, Joonas itse asiassa, mä annan pienen videohaastattelun tuossa aamulla ja Joonas itse asiassa laittaa tämän kysymyksen mulle jo etukäteen, että hän haluaisi kysyä sinne videolle tämmöistä kysymystä. Ja mähän nappasin tietysti sen kysymyksen tähän, jotta voin sitten jäsentää sen itsellenikin. Ensin pitää tietysti vähän funtsia, että mikä se palvelu on. Eli Tekes määrittelee palvelun tämmöiseksi toimintojen yhdistelmäksi, jossa palveluntarjoaja vuorovaikutuksessa sen käyttäjän kanssa tekee jotain vastatakseen sen asiakkaan tarpeeseen. Eli se on tekemistä, yhteistyötä ja tuotetaan silloin, kun sitä käytetään, tyyppistä toimintaa. Yksi syy, miksi asioita tehdään palveluiden kautta, on se, että saadaan aikaa olennaisen. Eli pyritään siihen, että tutkijat pystyisivät keskittämään sitä tekemistään enemmän siihen olennaisen, eikä esimerkiksi siihen, että mä käytän mielellään tallennusjärjestelmiä esimerkkinä, että ei esimerkiksi siihen, että tutkijat pohdiskelivat, että miten tämä tallennusjärjestelmä nyt täällä saadaan hienosti rakennettua tai jotain muuta, koska harvan tutkijan ydintekemiseen oikeasti se tallennusjärjestelmän kanssa touhuuminen liittyy. Mutta saadaan aikaa, sitä hankitaan nopeasti niitä tukitoimia, jotka ei liity siihen tutkimuksen ytimeen. Toisaalta palvelut luo myös laatua, eli pystytään ratkomaan joitain ongelmia, joita irrallisilla ratkaisuilla ei voitaisi tehdä. Tietoturva on yksi tämmöinen kysymys, jota on tänä päivänä ei voi kauheasti niin kuin liikaa korostaa, joka on hirveän tärkeä asia monessa kohtaa. Oli sitten kysymys julkisista aineistoista tai sitten luottamuksellisista aineistoista. Se pystytään hallitsemaan paremmin silloin, kun ne tehdään tämmöisenä niin kuin ammattilaisten toimesta keskitetyissä palveluissa. Resurssit on tietysti yksi asia, että palveluilla saadaan usein tehtyä asioita kustannustehokkaammin, ja tämähän on tietysti tänä päivänä kauhean muodikas juttu. Mutta sitten on yksi asia, eli yhteentoimivuus. Me tarvitaan näissä tutkimukseen liittyvissä tekijöissä ja sen datan, esimerkiksi datan kanssa niin kun yhä enemmän sitä, että nämä tietovirrat liikkuu palveluiden kesken tai tutkijalta tutkijalle näkymästä näkymään, ja sitä on helpompi tuottaa silloin, kun me saadaan niin kun keskitetysti nämä tehtyä. Mutta se voisi tietysti ajatella sillä, että tämän kuvan te olette varmaan nähneet noin 100 kertaa eri yhteydessä, mutta se on mun suosikkikuvia, niin anyway. Voisi ajatella tietysti, että tehdään tämmöinen yksi hieno palvelu ja se sitten ratkaisisi niin kuin kaiken. No ei onnistu, koska esimerkiksi datan osalta, niin datahan on avoimesta tieteestä vain yksi osa-alue, mutta datan osalta niin se maailma on kovin erilainen. Riippuen siitä, missä tutkimuksen prosessin vaiheessa me mennään. Silloin kun se data syntyy, niin monesti sitä on paljon ja se on ei niin laadukasta eikä jäsenneltyä eikä niin rakenteistettua. Tässä on hirveän paljon tieteen välisiä eroja tietysti. Mutta sitä on myöskin paljon ja sitä ei ole selvitetty. Sen jälkeen sitten tehdään kokoelmia, koosteita, sitä käsitellään, pyöritellään, etsitään, missä täällä on se
ydinjuttu, jonka jälkeen löytyy se, että okei, tästä me tehdään nyt se julkaisu, ja se julkaistavan datan määrä on oikeasti sit aika vähäinen, ja se on sitten se, mikä päättyy sinne repositoreihin, mistä sitä sitten voidaan löytää. Mutta raakadata, sitä julkaistava data ei synny, ellei meillä ole tätä raakadataa, ja se raakadata ei kaikissa tapauksissa ole niin sanotusti siellä jossain pilvessä, vaan se pitää jotenkin hallita. Tietysti silloin, jos se on Twitterin kaltaisessa pilvessä, niin se tietysti hallinnoidaan ehkä siellä osittain, mutta sitten niin kuin esimerkiksi lääketieteen tai luonnontieteen puolella, niin se syntyy siitä mittalaitteesta ja se pitää hanskata siitä johonkin. Ja sitten se metadata pitäisi saada kiinni siinä vaiheessa, koska raakadatastahan on helppo tehdä datasta niin kuin täysin käyttökelvotonta jättämällä kertomatta, kenen se on ja mistä se tuli ja mihin se meni. Sitä varten ATT:n osalla on sitten myöskin pyöritelty tämmöinen avoimen tutkimuksen ja tieteen prosessi. Mä en nyt käy tätä tässä yhteydessä tarkemmin, tuossa siinä työpajassa iltapäivällä, niin siinä työpajassa tutkitaan sitten tätä prosessia vähän laajemmin, siis siinä, mitä mä vedän tässä tilassa. Mutta on niin kuin pohdittu tässä viitearkkitehtuurityössä tätä prosessia ja mitä osia siihen liittyy ja millä tavalla näihin voidaan nyt sitten kytkeä niitä palveluita. Mitä palveluita me tarvitaan eri osa-alueille tuossa? Tämä on sitten taas kuva, joka kertoo vähän sen arkielämästä. Ja mä käytän taas sitä dataa nyt vain esimerkkinä. Eli jos on tutkimusdataa, niin mihin se laitetaan? Nämä USB-tikut on hyvin, ne on halpoja, ne on käteviä, ne kulkee taskussa, niihin mahtuu nykyisellä jo tosi paljon materiaalia. Mutta ne on myöskin vaarallisia, ne voi herkästi mennä rikki, se data voi siis kadota. Niin ne voi joutua väärin käsiin, niitä voidaan unohtaa kirjastoihin, vaikka ne sisältäisi potilasdataa, jota ei koskaan saa missään USB-tikulla kuljetellakaan, jolloin ne päätyy suoraan vasaran alle, ja koska niitä ei saa avata. Kukaan kirjastoihminen, kukaan ei saa tarkistaa, että mitä siellä on, koska silloin se potilaslata saattaa joutua väärin silmiin. Ja silloin se data häviää ja katoaa ja se pitää kerätä jostain uudestaan. Dropboxin ongelma, tämä on nyt tietysti esimerkki, mutta siellä tulee sitten nämä käyttöoikeudet. Eli kun pistetään sinne jonnekin pilveen, niin siellä on se ongelma, että ne käyttöehdot, lukekaa aina kaikkien palveluiden käyttöehdot. Niin ne on joskus siis todella mielenkiintoista, että kuka omistaa sen datan, joka sinne on tallennettu ja mihin sitä saa käyttää. Yllättävän moni palvelu sanoo, että he varaa itselleen oikeuden käyttää omiin mainostarkoituksiinsa kaikkia, mitä sinne laitetaan. Ja sitten on tietysti tämä tutkimusdatan maailma, jossa on sitten hänet repositoreja, joihin laitetaan. Ja näistä on hyviä esimerkkejä ja kielipankki on yksi tämmöinen asia, joka liittyy tähän. Mitä nykyisiä palveluita meillä sitten ATT:n puolella on tarjolla, niitä voidaan nyt jakaa tämmöiseen rakenteeseen, missä on säilytyksestä tunnisteita, kuvailua, löydettävyyttä, jakamista ja julkaisemista. Ne on ne vaiheet, joihin sitten se tekeminen jakautuu ja niihin sitten voidaan liittää näitä palveluita eri tavoin. Tai erilaisia palveluita, joita sitten on tarjolla. Tuossa on tuo kansalliset yleiset datapalvelut, nämä on ehkä tutuimpia näistä ainakin osalle. Ja on ATT:n tai sitä edeltävän TTA:n piirissä on tehty tämmöinen IDA-säilytyspalvelu. Fintosta löytyy ontologia ja tunnisteita eri asioita varten. Etsin on sitä varten, että sinne voidaan laittaa metadataa, jotta se data olisi löydettävissä ja avaa. Niin se on se julkaisemisen palvelu. Siellä avataan kokonaisia datasetteja ja tutkimuksia niiden kaikkinensa. Siellä ei kovin montaa ole, mutta se on yksi väylä tuoda sitä tutkimusta ja siihen liittyviä aineistoja niin kuin sen avaamista. Sitten on tieteenalakohtaisia datapalveluja, joista Krister mainitsikin just kielipankin. Ja sitten on yhteiskunnallisen tietoarkiston AILA-palvelu, joka on siis, se ei ole pelkästään tietotekninen palvelu, vaan siellä on myöskin palvelusta ihmistyötä mukana. Eli siellä on ihmisiä, jotka käy läpi sitä metadataa ja katsoo, että kaikki asiat on kunnossa, jotta ne aineistot voidaan sitten julkaista siellä. Erittäin niin kuin hyödyllinen ja hyvä palvelu. Julkaisemiseen rinnakkaisjulkaisuarkistoja, TCO tai Doriaa.
Ja sitten se, mikä on yhä useammin ja missä on kauheasti niin sanottua pöhinää tällä hetkellä, on tämä kansainvälinen puoli. Että siellä on, tässä on mainittuna Zenodo ja EUDAT, jotka on tällaisia julkisin varoin rahoitettuja kansainvälisiä prokkiksia. Mutta tämmöisiä EU-rahoitteisia, EU pistää esimerkiksi Horizon 2020-ohjelman kautta ison kasan rahaa kiinni. Puhutaan siis kymmenistä miljardeista, niin kiinni erilaiseen niin kuin tieteeseen ja tieteen avaamiseen tavalla jos toisella. Ja siellä on siis iso kasa projekteja ja toista tuhatta erilaista datarepositoria, jotka on sitten käytettävissä. Ja tämä on semmoinen yksi kasvava ala, mutta toki me teemme tietysti tätä kansallista puolta myöskin. Mutta kansallisen ja kansainvälisen niin kuin tämä yhteys on varmaan jatkossa semmoinen yksi kysymys. Okei. Tämä on asia, jos te saatte nämä slaidit, en käy yksityiskohtaisesti tätäkään läpi, eikä tarvitse sisälukua harjoitella. Mutta eilen oli ATTn asiantuntijaryhmässä meidän palveluperiaatteet, joilla käytetään siihen, että annetaan suosituksia siihen, että millä tavalla avointa tiedettä ja tutkimusta tukeville palveluille, niin kuin, millä tavalla niitä kehitetään ja millä tavalla niitä niin kuin ylläpidetään ja käytetään. Nämä on siis suosituksia, ei niin kuin määräyksiä jollekin CSClle, vaan ihan suosituksia siihen, että miten ne voidaan tehdä. Ja näiden kohde on toki muukin kuin ATT-hanke tai CSC, vaan siis kaikki ne, jotka tekee tähän skeneen liittyviä palveluita. Se on tosiaan eilen nämä on hyväksytty ja ne tulee tuonne verkkoon varmaan tässä ihan lähiaikoina, kunhan katsotaan, niin varmistetaan, että katselmoidaan viimeiset muotoilut. Mutta muutama periaate, eli se tärkein periaate palvelun kehittämisissä on tämä tutkimus ja se tutkimuksen prosessin avoimuuden tukeminen, että pitää se johtotähti laittaa kirkkaasti sinne. Parhaita avoimia käytäntöjä pyritään etsimään ja niitä kautta sitten sitä avoimuutta ja jatkokäyttöä tukemaan niillä palveluilla. Sitten se, että palvelut on avoimesti mahdollisimman avoimesti suomalaisen tutkimusyhteisön käytettävissä, niin se on yksi tärkeä periaate. Ja tässä on ihan tarkoituksella pyritty semmoiseen muotoiluun, että ei määritellä täsmällisesti, mikä on suomalainen tutkimusyhteisö, koska se ei ole mitenkään yksiselitteistä kaikissa yksittäisissä kohdissa. Eikä haluta rajata liikaa pois, eli halutaan pitää nämä palvelut niin kuin mahdollisimman laajasti käytettävissä. Jatkuvuus, että palvelut ei voi olla sellaisia pistemäisiä projekteja, vaan ne on niin kuin jatkuvia asioita, joista pitää huolehtia. Ja sitten jos ne loppuu, niin pitää huolehtia siitä, mitä niille aineistolle tapahtuu. Teknologiavalinnat ja tietoturva pitää olla niin kuin huolehdittuja ja tarkoituksenmukaisia. Ja siellä on se yleisperiaate on se, että niiden pitäisi olla yhteen toimivia, ettei hankita tämmöisiä siiloja, niin kuin aina ennen, jonka jälkeen mietitään, että kun mä halusin käyttää sitä dataa nyt kuitenkin tuolla, mutta kun en mä voi, tai sitten siitä tulee ihan älyttömän kallis tästä integraatiosta. Kun se ajatellaan se integraatiot niin kuin etukäteen jollain tavalla avointen rajapintojen kautta tai muuten, niin elämä on paljon helpompaa myöhemmin ja sitten niitä yllättäviä käyttökohteita saattaa löytyä. Se on tässä yksi koko ajan se tausta-ajatus, että pyritään etsimään myös semmoisia tapoja käyttää niitä aineistoja, mistä me ei vielä tänä päivänä tiedetä edes mitään. Ja se avoimuus on nyt siinä se avaintekijä. Käyttäjälähtöisyys ja jatkuva kehitys on periaatteena sille, miten niitä ylläpidetään näitä palveluita kaikille palveluntuottajille ikään kuin vinkiksi. Ja viimeiset periaatteet, joihin voi sitten tutustua, niin käyttöehtojen avoimuus, ne on olennainen asia ja niistä huolehtiminen. Ja sitten mittarit. Sitten kun tehdään niitä palveluita, niin olisi hyvä mitata asiakas- ja käyttäjälähtöisesti, että käytetäänkö niitä ja kuka niitä käyttää ja mitä hyötyä näistä on, että se palvelun tuottaminen ei mene itseisarvoiseksi sitten. Olisi hyvä tehdä palvelulupaukset ja antaa ne dokumentaatiot siitä palvelusta, niistä rajapinnoista julkisesti käyttöön. Seuraavaksi niin se kysymys koko ajan on se, että mitä
palveluita tarvitaan, mitä tiede ja tutkimus tarvitsee. Ei me palvelu, tietysti organisaatiot pystyy rakentumaan niin isoiksi, että ne pystyy ruveta luomaan sellaista kulttuuria, että ne luo itse itselleen palveluita, mutta tässä ATT-yhteisössä siihen ei ole tarvetta, vaan se kysymyksen pitäisi olla koko ajan siellä tieteessä ja tutkimuksessa. Mitä tavallaan se porukka tarvitsee, jotta asiat etenisi niin päin, että saadaan parempaa ja avoimempaa tiedettä. Muutama asia, joka on tulossa, niin Tuuli-hanke on menossa. Kova vauhtia tulee pilotointiin, pitkäaikaista saatavuutta kehitetään. ATTX on tämmöinen taustapalvelubroker, mutta se on esiselvitysvaiheessa ja ei ole vielä tietoa, että tehdäänkö se vai eikö tehdä. Ja sitten metadata-editoria liittyy metadatan käsittelyyn, niin on kehitelty ja pohdiskeltu. Yksi asia, mikä palvelun kehittämispuolella on, niin me tehdään tämmöistä palvelukarttaa. Tämä on nyt sen notaation kuvaus, jossa pohditaan ensisijaisesti niitä toiminnallisia palveluita ja vasta sen jälkeen niitä tietojärjestelmiä ja sitten mietitään, että mitähän tietovarantoja niihin liittyisi. Mutta tämä kartta on itse asiassa jo tällä hetkellä aika iso, mutta siellä etsitään nimenomaan niitä aukkoja, että mitä meiltä puuttuu, mihin palveluun meillä ei ole jotain järjestelmää, mutta pitäisi olla. Ja pari semmoista nyt on, ainakin tämä on mun oma näkemys, että mitä me voitaisiin ainakin harkita. Yksi liittyy menetelmien ja tallennukseen ja jakamiseen. Siellä on, käytetään GitHubia ja käytetään monia muita juttuja, mutta tarvittaisiinko, kysymys kuuluu, että tarvittaisiko tällä sektorilla jotain muita systeemejä, pitäisikö siellä olla projektia. Ja sitten on tämä yhteistoimivuuden tekniset taustajärjestelmät, niin sitä kannattaa kyllä harkita, että miten se saataisiin toimimaan ne systeemit vähän paremmin keskenään yhteen. Mutta sitten on tietysti tämä maailma, mikä meitä odottaa vielä, niin siellä on tämmöisiä buzzwordeja hirmu määrä. Osa näistähän on niin kuin jo, alkaa olla jo tällaisia vakiintuneita termejäkin. Hallitusohjelmassakin muistaakseni toistakymmentä kertaa mainitaan sana digitalisaatio, joka siis ei ole tietojärjestelmien rakentamista, vaan se on toiminnan kehittämistä silleen, että otetaan nämä digitaaliset välineet huomioon ja niistä käytettävät hyödyt. Pelkkä lomakkeen vieminen webbiin, niin se ei vielä ole nyt kauheasti digitalisaatioon, mutta sitten kun siirretään kokonainen prosessi jonnekin sinne taustalle, otetaan nyt vaikka TV-lupamaksu esimerkiksi, joka maksetaan kyllä edelleen kansalaisten toimesta, mutta me ei enää hankita TV-lupia eikä täytellä lomakkeita eikä odoteta tarkastajia ovelle eikä mitään tämmöistä, vaan se menee siellä systeemissä ja sieltä meidän tililtä verotuksen yhteydessä aina napsastaan se prosentti. Niin siinä on yksi esimerkki, mitä se digitalisaatio saattaisi olla. Se voi olla toki paljon muutakin. Datassa tieteeseen liittyy sitten big data, data science, miksei linkitettyä dataa. Nämä on semmoisia asioita, joita tehdään kovasti. Ja data science on menetelmä käsitellä sitä big dataa tai miksei sitten pienempää long tail dataa tai dataa ylipäätänsä. Ja linkitetty data taas yhdistelee näitä asioita, niistä saadaan niin kuin jotain irti. Mutta sitten se, mikä on tuolla teollisuuspuolella esillä, on tämmöinen asioiden tai kaiken internet, internet of everything, niin tätä näkee tiedemaailmassa vielä vähän harvemmin, mutta sitä voisi tietysti miettiä, että mitä tapahtuu, kun me saadaan antureita joka paikkaan ja me pystytään mittaamaan niin kuin entistä niin kuin tehokkaammin kaikenlaisia asioita ja varsinkin sitä dataa rupeaa tulemaan niin kuin vielä enemmän ja vielä nopeammin ja vielä suuremmassa mittakaavassa. Se voi muuttaa asioita seuraavaksi. Tai sitten se on jotain ihan muuta. Esimerkiksi API-ekonomi on yksi termi, johon mä oon törmännyt jonkun verran, niin se on taas sitten niin kuin näiden asioiden yhdistämiseen liittyvä ja niihin avoimeen käyttöön liittyvä käsite. Lisätietoa avointiede.fi ja siinäpä tämä. Onko kysyttävää tähän liittyen? Ja. Tässä. Mä oon pahoillani, Ville. Mä edelleenkin mietin niistä. Joo. Moi, Anne taas.
Mä mietin edelleenkin niitä tutkimusjärjestelmän toimijoita, että vaikka sitä ei halutakaan niissä palveluperiaatteessa määritellä, niin jokaisen palveluntarjoajan kuitenkin pitäisi miettiä, että kuinka, mitä he vastaavat kysymykseen, kun korkeakoulusta otetaan yhteyttä ja sanotaan, että kun meillä on tällainen tutkimusryhmä, jossa on tutkijoita tästä maasta, tuosta maasta ja vielä kolmannesta maasta, niin miten he saavatko he käyttöoikeuden, ja jos saavat, niin miten tähän palveluun. Koska muistan, kun IIDA otettiin käyttöön, niin rupesin kyselemään CSCltä, että voidaanko meidän ulkomaalainen partneri saada sinne mukaan, niin iso kysymysmerkki tuli sinne ja sanottiin, että okei, että mepä otamme selville, ja sitä selviteltiin pari viikkoa, että ikään kuin ennen kuin tämä kysymys tulee, niin ne palveluntarjoajien pitäisi jo miettiä nämä asiat, kuka sitä saa käyttää ja millä edellytyksillä. Kyllä, joo, siis se käyttöoikeudet kannattaa miettiä silloin ennen kuin niitä palveluita pistetään pystyyn ja rakennetaan, mutta tosiaan siis tämä kysymys on. Tästä on Annen kanssa keskusteltu. Anne on mukana työryhmässä. Niin siitä on keskusteltu ja siis todettu, että on tehty pitkiä listoja, että ketkä organisaatiot tähän voisi kuulua. Mutta kun sitten tulee tämä EU-rahoitteisuus ja muu. Mutta siihen mä ratkaisin sitten tuon kysymyksen ensin sitä kautta. Lähtisin katsomaan, että kuka on sen projektin omistaja, onko se mukana yliopistoissa, tutkimuslaitoksissa, missä, onko hänellä hakakäyttöoikeuksia. Jos alkaa tulla tälle, että okei, se on yliopistotoimija, se joka omistaa sen projektin, ja hänen kumppaneitaan on pitkin maailmaa, niin mä sanon, että selvä, okei, IIDA on ihan jees, että käytetään vaan. Se on sen suomalaisen toimijan vastuulla, se on suomalaisen toimijan yhteistyöprojekti, antaa mennä. Että mä lähtisin tästä, ja tämmöiset, sitten on ne rajatapaukset, joita on aika vähän ehkä, missä toimijatkin alkaa olla ulkomaalaisia ja sitten siellä on suomalaisia ehkä mukana ja se yhteisö voi olla Suomessa. Sitä täytyy sitten vaan harkita näin, mutta mahdollisimman avoimin mielin tässäkin kohtaa. Kiitos. Iiris Tahvanainen Lappeenrannan teknillisestä yliopistosta. En tiedä, jos kysyä, mutta sä edustat siis Helsingin yliopistoa, niin mä olisin kysynyt näitä ATT-hankkeen ja näitä palveluita tässä jonkin verran, niin kuinka paljon te teette omaa tällaista infrastruktuuria vai ja onnistuuko niitä linkkaamaan näihin vai turvautuuko Helsingin yliopistokin tällaisiin avoimiin palveluihin? Joo, Helsingin yliopiston, siis tässä esityksessä toki edustin ensisijaisesti ATT, että palkka mulle maksaa Helsingin yliopisto, ainakin toistaiseksi, katsotaan yhteen jälkeen miten käy, mutta Helsingin yliopistossa tällä sektorilla meillä on, miten mä nyt vastasin, meillä on tavallaan koko paletti käytössä johtuen siitä, että Helsingin yliopistossa on tutkijoita niin sen verran paljon, meidän koko se niin sanotusti, jos opiskelijat otetaan mukaan, koska hekin saattavat olla näiden palveluiden käyttäjiä, se koko ekosysteemi on semmoinen 65 000 ja risat, niin sitten porukka on niin paljon, että meidän palvelun kirjosta, niin me ei pystytä yksittäisillä palveluilla kattamaan koko sitä kysyntää niin sanotusti, jolloin meillä on omaa infraa ja varsinkin siellä tallennuspuolella silloin, kun geenitutkijat tai fyysikot tai miksei kielitieteilijät tarvii sille raakadatalle tai muulle datalle omia paikkoja, niin sitten meillä on ihan omaa palvelinkapasiteettia. Mutta sitten me käytetään IIDA-palvelua, avaa palvelussa on etsimessä, on valitettavan vähän toistaiseksi, mutta on kuitenkin niin Helsingin yliopiston aineistoja. Et me käytetään sekä omia että sitten näitä yhteisiä palveluita. Meillä on juuri käynnistymässä hanke, jossa on tarkoitus tehdä kehittää sitä omaa tutkimusdatainfrastruktuuria, johon tämä jakaminen ja avoimuus liittyy kiinteänä osana, jossa sitten otetaan huomioon se julkaisemisesta sinne tallennusinfrastruktuuriin asti nämä eri vaiheet ja näin poispäin. Siinä toki hyödynnetään sitten kaikkea sitä palvelua, joka on jo olemassa. Että emme yritetä tehdä kaikkea yksin eikä ainakaan päällekkäisiä palveluita näiden AVA- tai ATT-palveluiden kanssa. Eli jos joku asia on jo ratkaistu, niin ei me tehdä sitä toista kertaa itsellemme sen takia, että me ehkä haluttaisikin tai ei olisi hyödyllistä, koska se on nyt vähän resurssien hukkakäyttöä, mutta sitten on olemassa semmoisia käyttötapauksia, jotka meidän on pakko ratkaista paikan päällä. Ja niihin me sitten pystytään jonkun verran projekteja tekemään. Onko vielä kysyttävää?
miellyttävää. Sä mainitsit tuossa, että voi tulla tämmöinen Internet of Things tai asioiden internet, niin onko sellaisia hankkeita käynnissä, missä nyt sitten kerätään sitä varten dataa? Semmoisia, mä en ole nähnyt vielä sellaista semmoista niin kuin yliopistomaailmassa tämmöistä suurta hanketta meidän piirissä. Voi olla, että semmoisia jossain on, mutta mä tiedän, että Helsingin yliopiston tietojenkäsittelytieteenlaitoksella esimerkiksi on tutkittu tätä niin kuin aihepiiriä ja siellä on niin kuin tehdään erilaisia asioita. Mutta sitten mä mietin itse niin kuin esimerkiksi nyt vaikka otetaan nyt vaikka lääketiede. Esimerkiksi jos sanotaan, tämähän ei ole mikään teknologinen keksintö, että saadaan johonkin vaatteeseen takkiin sidottua antureita. Ja nythän monilla, en tiedä kuinka monilla teistä on, mulla ei ole, mutta meillä on töissä ihmisillä alkaa olla näitä tämmöisiä rannekellon tapaisia vehkeitä, jotka mittaa kuinka monta askelta on otettu ja kuinka hyvin on nukuttu ja mikä on pulssi ja mitä kaikkea tämmöistä. Ja nyt kun tätä dataa alkaa sitten tämän tyyppisesti kerätään esimerkiksi nyt vaikka sitten takkin sidotuista antureista ja sitten se viedään lääkäriin ja lääkäri miettii, että no mitähän tässä on ja tuon verran sitä ja tuon verran tätä, niin tästä tämän tyyppisiä, niin kun, jos mun mielikuvitus keksii, riittää siihen, että mä keksin tämmöisiä niin kun keissejä, niin otetaan sitten ne oikeat huippututkijat ja mietitään, että mitähän kaikkea se porukka keksii, niin me ollaan semmoisen kynnyksellä, että kohta niitä oikeasti on. Olkoon tämä nyt meikäläisen ennustus, mutta se kuulostaa kyllä ihan hyvältä ja sitten tässä aina tämä lainsäädäntö tulee niin kuin väliin ja haluaa henkilödataksi luokitella kaikenlaista ja sitten tekijänoikeuskin siinä vaan niin nurkan takana. Jos näin. Mutta että sen takiahan meillä on täällä iltapäivällä sitten vielä puheenvuoro, joka niitä asioita selvittää.